kun mä totesin, että meillä on kotona sen verran huonot oltavat. Mä halusin niin kuin muuttaa omilleni, mutta sitten mä en saanut siihen omilleen muuttamiseen tukea sieltä kotota, niin mä lähdin hakemaan sitten ulkopuolista apua siihen. Mä oon Vanessa Peitilä. Tällä hetkellä mä opiskelen Turussa Diakissa viittomakielen ja puhevammaisten tulkkausta. Oon Tukenasi ry:n nuortenraadissa myös mukana. Mun vapaa-ajalla mä liikun jonkin verran. Mä tykkään taiteesta aika paljon. Sitten mä tykkään välillä pelailla. Mä oon niinku kiinnostunut vaikuttamisesta ja halunnut tuoda just vaikka nuorten ja nuorten aikuisten ääntä kuuluvia. Kyllä mä voisin sanoa silleen, että mulla on ollut ihan hyvä lapsuus. Että mä päädyin Tukenasi ry:n toimintaan vähän sen jälkeen, kun mun vanhemmat eros. Se oli vaikeampaa aikaa ja mun äiti lähti meiltä kotota. Et mä olin silloin lukiossa ja mulla oli tulos kirjoitukset, niin sit mun piti huolehtia tietenkin niistä mun kirjoituksista ja muista lukio-opinnoista. Ja samaan aikaan sit mun piti huolehtia myös niistä kotioloista ja kotiasioista. Mun isä saattoi soitella mulle, että missä mä oon ja näenkö mä mun äitiä. Ja saattoi ihan seuratakin mua kouluun tai harrastuksiin, koska olettiin, että mä tapaan mun äitiä. Sitten mun äiti teki tosi paljon myös ohareita, ihan ettei edes ilmoittanut, ettei ole tulossa. Semmosta niinku valehtelua mun isän puolelta ja myös mun äidin puolelta aika pitkälti. Tää ero vaikutti myös just siihen mun mielenterveyteen, siihen miten mä vaikka reagoin johonkin erilaisiin tilanteisiin. Mä oon siis ollut mukana CoSIE-hankkeessa mun vapaaehtoistyöprojektin kautta. CoSIE-hanke on siis kansainvälinen palveluiden kehittämishanke. Siinä haluttiin saada nuorten ääni kuuluviin ja nuoret työskentelisi niin kuin ammattilaisten kanssa yhdessä. Kävi ilmi, että nuoret ei välttämättä tarvii uusia palveluita, vaan enemmänkin, että näitä nykyisiä jo olemassa olevia palveluita kehitettäisiin, koska nuoret koki, että ei tule kohdatuksi ja kuulluksi tarpeeksi hyvin ja ettei saa oikeanlaista apua niihin omiin ongelmiinsa, niin siitä syntyi idea tämmöisiin kohtaamiskoulutuksiin ja semmoiseen kohtaamisen työkalupakkiin. Me siis nuoret kerrotaan meidän omista kokemuksista eri palveluissa ja siitä, mikä vaikka kohtaamisessa on just ollut hyvää tai sitten mikä on ollut vähän huonompaa ja että miten sitä voisi parantaa, jotta tulevaisuudessa nuorilla olisi parempia kokemuksia eri palveluissa. Parasta tässä hankkeessa on kyllä mun mielestä ollut se, että on itse päässyt vaikuttaa asioihin ja tuomaan just niitä omia mielipiteitä ilmi silleen, että niitä oikeasti kuunnellaan. Tässä hetkessä ja tässä elämäntilanteessa niin mulla kuuluu kyllä tosi hyvää. Mulla on niinku ystäviä ja kavereita ja kumppani, kenen kanssa tykkään olla ja haluan olla, niin mun niinku suhteet mun perheeseen on paljon paremmat, mitä ollut ennen. Ja et vaikka niitä mielenterveysongelmiakin on ja niiden kanssa kamppailee joka päivä, mun elämä on silti hyvää ja tavallaan tää mun elämäntilanne tällä hetkellä on hyvä.